lähtökohtaisesti halvenna, koska verkkokauppa ja on monenlaisia niin kuin on ihan konkreettisia fyysisiä liikkeitäkin. Eli se riippuu täysin, että missä sä myyt. Et se ero tietysti siinä on, että kun sä meet verkkokauppaan, niin se näkyvyys on niin paljon laajempi kuin se, että sä myisit jossain fyysisessä liikkeessä. Eli siinä se väärä valinta saattaa kostautua paljon pahemmin kuin se, että sä myyt vaikka liikkeeseen, joka ei sit edusta just täysin sitä sun brändin tasoa. Että ei lähtökohtaisesti halvenna, mutta että siinä pitää olla kahta tarkkaavaisempi siinä oikean kaupan valinnassa. No voi olla, se riippuu ihan täysin, että mikä on se oma visio siitä, että mitä halutaan olla. Sitten vaan pidetään jotkut tietyt putiikit, eikä laita verkkoon ollenkaan, niitäkin varmasti on. Mutta että meille me ei haluta tehdä sitä, me ei katsota, että se syö millään tavalla meidän laatuimagoa, vaan päinvastoin me voidaan palvella meidän asiakkaita paremmin ja levittää sitä meidän sanomaa. No mun mielestä se ei ole mahdollista. Että on se silti se, että sä astut vaikka meidän liikkeeseen, joka on niin kuin se edustaa juuri sitä, mitä me halutaankin. Siellä on ne kaikki elementit, sä astut sinne sisään, sä näet ne tuotteet, sä voit kosketella niitä, sä kokeilet niitä, sä näet ympärillä kaikkia inspiroivia elementtejä. Toki me pyritään siihen, että se verkkokauppa näyttää hyvältä ja sulla on tarpeeksi tietoa, ja sä saat sen kotiin, niin se on kauniisti pakattu ja se on siinä paketissa. Ja onhan sekin ihana kokemus, kun sä saat sen paketin kotiin ja se on vähän, että mulle lahja. Mutta kyllä mä sanoisin, että ei se silti ihan sitä korvaa sitä liikkeessä koettua.